Domani che fate? Ah, quando partite? Domani. Se no. Niin, tervetuloa Kannesin hämärtyvään iltaan tutustumaan Prestige 46 ja 460 Flybridge-malliin. Vene on yksi Prestige-malliston uusimpia ja ehkä meillä Suomessa sopivampaan kokoluokkaan olevia malleja. 420 ja 520 ohessa. Veneessä on saman tyylin kuin 420, niin on L-mallinen avotilan sohvaryhmä, jolla me saamme kivat istuinolosuhteet isolla pöydällä. Meillä löytyy poikkeuksellisesti myöskin tässä kokoluokassa mahdollisuus kipparihyttiin. Siellä tietysti on tavaraa tällä hetkellä veneessä säilytystilana käytetään, mutta se on täysin verhoiltu. Siellä on kunnon punkka, siellä on WC-suihkutila kipparilla, eli ihan erinomaisen hyvät mahdollisuudet. Siellä on perässä iso ikkuna, eli se ei ole mikään pimeä koppi, vaan tosiaankin ihan oikea asumistilassa kelpaava paikka. Ja jälleen kerran Prestigellä tunnusomainen layoutti, eli meillä on pentteri tässä välittömästi sisäänkäynnin tuntumassa. Salonki on nostettu hieman ylös, isot ikkunapinnat, ja se tarkoittaa sitä, että on myöskin matkustajilla hyvät näkyväisyydet ulos, eli se Prestigelle tyypillinen 360 ympärinäkyväisyys löytyy myöskin tästä mallista. Pentteri on hajautettu tässä veneessä kahteen puoleen, jolloin taas saadaan enemmän kaappi- ja laskutilaa tuolle kokille. Vene voidaan varustaa astianpesukoneella ja sitten vastakkaisella puolella isolla jääkaappipakastin yhdistelmällä sekä sitten tämmöisellä monitoimi grilli mikrouuni yhdistelmällä. Veneestä löytyy U-mallinen sohvaryhmä paapurin puolelta ylös- ja alaslaskettavalla pöydällä, eli alaslaskettaessa pöydästä saadaan myöskin makutila tarvittaessa. Ja sitten pöytää voidaan laajentaa illallista varten kaksinkertaiseen kokoon. Meillä löytyy vastakkaisen puolelta myöskin istumaryhmää kahdella, johon tässä saadaan oikein mukava isollekin porukalle oleskelutila. Ja sitten tuolta vastakkaisen sohvan selkänojan takaa on sitten mahdollisuus nostaa televisio ylös formuloita vaikka tai formuloiden katsomista varten. Kuskin paikalta löytyy jälleen kerran moderneimmat navigointi- ja moottorinhallintajärjestelmät. Ja nykytrendin mukaisesti niin ne on kaikki tällaisilla niin kuin touchscreen-ruuduilla toteutettu. Vene on varustettu Volvon IPS:llä, niin kuin suurin osa Prestige-veneistä. Ja tässä 460 vaihtoehtona on joko 2x IPS 500 tai 2x IPS 600. Ja venettä näillä IPS-vetolaitteilla ohjataan siis tuon joystickin avustuksella. Erittäin helppokäyttöinen satamamainen veressä. Alhaalta edestä meiltä löytyy veneen makutilat. Meillä on tässä vasemmalla kulku niin sanotusti omistajan kajuttaan, joka myöskin tässä veneessä on Prestigelle tunnusomaisesti koko veneen levyinen. Erittäin tilava, miellyttävä, jahdinomainen hytti omalla rauhalla, omalla WC:llä, omilla sitten suihkutiloilla varustettuna. Veneestä löytyy todella paljon säilytystilaa, isot vaateskaapistot veneen kaikissa kulmissa sekä tuolla sitten vastakkaisella puolella isot laatikostotilat vaatteiden tavaroiden säilyttämiseen. Veneen toiletissa löytyy erillinen WC-tila ja sitten omalla suihkuseinällä varustettu suihkutila. Veneen keulasta löytyy vippihytti ja siihen liittyvä sitten WC-suihkutila, josta on myöskin käynti täältä etulkin puolelta.
vippihytissä on tällainen tämän päivän muodin mukainen sänkyjärjestely, tai saksipunkaksi sanottu tai nimetty järjestelmä, jossa voidaan punkka pitää yhtenä tuplapunkkana tai sitten se voidaan erottaa V-malliseksi 2 erillispunkaksi. Veneen keulatiloihin tulee myöskin paljon valoa. Nyt meillä on toki ilta jo hämärtymässä ja meillä on keulakannella tuossa noin aurinkopatit päällä, mutta käytännössä meillä on valtavan suuret nämä kattolasiluukut, joihin myöskin löytyy sitten pimennysverhot ja meidän olosuhteissa erittäin tärkeät nämä hyttysverkot lämpimien kesäiltojen tuulettamista varten. Veneestä löytyy rappustan alta iso säilytystila, joka mahdollistaa myöskin täysmittaisen pyykinpesukoneen, kuiva- ja yhdistelmän asentamisen. Flybridgellä kulku on tosi helppo. Ja jälleen kerran omassa kokoluokassa puhutaan todella isosta Flybridgesta, jossa on istumatilaa, illanviettoa, ruokailua varten sekä sitten päiväsaikaan auringonottoa varten olevat isot aurinkotasot, jotka saadaan sitten ylös nostettiin selkänojilla tällaiseksi niin sanotusti lonkeasentoon. Kuskin paikalta erinomainen näkyväisyys, on helppo rantautuessa hahmotella veneen kaikki äärimitat. Ja keulolta meiltä löytyy sitten nämä perinteiset aurinkopatjajärjestelyt ylös nostettavina selkänoilla. Ja samalla tavalla kuin muissakin Prestigimalleissa keulaa on levitetty, jotta siinä on saatu turkkipinta-alaa mahdollisimman paljon. Helppo työskennellä, turvallista kulkea.